58. 58. Dieluvi tiela. Ruumiin osia. Crtam muškarca. Minä piirrän miehen. Prvo, glava. Ensin pään. Muškarac nosi šešir. Miehellä on hattu päässä. Kosa se ne vidi. Hiuksia ei näe. Uši se također ne vide. Korvia ei myöskään näe. Leđa se također ne vide. Selkä ei myöskään näe. Crtam oči i usta. Minä piirrän silmät ja suun. Muškarac pleše i smije se. Mies tanssii ja nauraa. Muškarac ima dug nos. Miehellä on pitkä nenä. On nosi štap u rukama. Hänellä on keppi kädessään. On nosi i šal oko vrata. Hänellä on myös kaulahuivi kaulan ympäri. Zima je i hladno je. On talvi ja on kylmä. Ruke su jake. Kädet ovat voimakkaat. Noge su također jake. Jalat ovat myös voimakkaat. Muškarac je od snijega. Mies on lumesta. On ne nosi hlače i kaput. Hänellä ei ole päällään housuja eikä takkia. Ali muškarac se ne smrzava. Mutta hänellä ei ole kylmä. On je snjegović. Hän on lumiukko.